Morjesta kaikille, mä oon Nykäsen Harri ja pelaan Rovaniemen Palloseurassa. Tuli justiin reeneistä ja alkamassa tekemään tässä ruokaa, mutta sitä ennen haluan tehdä tämmösen pikaisen välipalasmoothien. Mä oon koonnut kaikkia tämmösiä erilaisia ravintoaineita sisältäviä ainesosia. Eli lähdetään tästä, laitetaan pari kananmunaa, rikotaan tonne pohjalle. Siitä saa hyviä proteiineja. Vähän levisi tuonne, mutta ei se haittaa. Sitten banaaneja ja omenoita. Niistä saa hiilareita nopeasti. Pannaan kaikki sinne. Sitten omenat sinne kylkeen vielä. Kaveriksi sinne tippuu yksi palanen. Varmaan koira syö sitten myöhemmin. Sitten meikä ehdoton lemppari avokado. Sieltä saa pirun hyviä rasvoja ja muutenkin hyvän makuusta. Sitten kun ollaan vähän rävitty tässä keitossa, niin vähän ottaa paperia ja pyyhkiä. Sitten kun on muutenkin niin huono syömään tämmöistä vihreää, niin niitä on helppo sekoitella tänne smoothien sekaan. Eli tässä on pinaattia. Pannaan sinne vielä, mahtuuko kaikki. Pannaan vielä pari lehtikäistä sinne. Sitten, että saa vähän marjoja ja väriä tähän touhuun, niin laitetaan puolukoita sinne, tuommoinen desin verran. Ja sitten lopuksi vähän nestettä, niin äitin musta herukka mehua. Kaitaan sitä tuonne reilu loraus, niin oho, taisi mennä pullo. No, ei se haittaa. Sitten jäljellä on enää sekoitus. Pannaan kansi kiinni ja katsotaan mitä siitä lähtee. Se lähti oikein kivasti sekoittumaan. Kerätetään vähän toiseksi. Kunnolla sekaisin. No niin. Se alkaa olla sillä selvä. Otetaan täältä vielä lasi ja katsotaan miltä tää maistuu. Noin. On muuten hitsi hyvä. Kannattaa tämänkin kokeilla.